Eli pintakäsittelyalan erikoisammattitutkintolaisten striimi, viimeinen striimi tältä keväältä. Ja nyt on aiheena kehitystehtävä ja kehitystehtävän tekeminen. Tämän artikkelin, mikä minulla on tässä, niin tavoitteena on selventää se kehitystehtävän tekemistä ja se aihepiirin valintaa. Tässä on muina asiantuntijoina nyt Petri Pohjola. Tervehdys. Ja sitten on Mikko Laine, joka on meillä ilmeisesti loppuvaiheessa opintoja, eikö niin? Joo, juuri näin. Ja mennään sillä lailla eteenpäin, että kommentoitte, tulee kommentoitavaa, ja Mikolta sitten ehkä vähän kysellään, että miltä tämä oma kehitystehtävän tekeminen on tuntunut tässä vaiheessa. Ja Petrihän valmistui tuossa pari vuotta sitten meiltä, niin Kyllä. Petri antaa sitten myös sitä kautta kommentteja. Tarkoitus olisi, että se auttaisi niitä, jotka on nyt siinä vaiheessa, että joko rupeaa miettimään, mitä tehdään, tai sitten ehkä voi olla, että on tullut tunne, että tämä on hirveän laaja, eikä tätä oikein saa tehtyä. Ja mennään ihan suoraan asiaan. Tuo aiheen valinta. Tuossa mietin, että sen pitäisi olla sellainen kohde, joka hyödyntää olemassa olevaa toimintaa, tai sitten se on tehtävä, joka tutkii kehityskohteita siinä yrityksessä tai on itsessään kehityskohde. Ja kannattaa valita sellainen työtehtävä tai suunnitelma, joka on joka tapauksessa tehtävä jollain aikavälillä. Ja sitten suosittelen vielä sellaista, että se kannattaa osittaa itselleen sopiviksi pienemmiksi osiksi, ettei tule kauheata palikkaa yhtä aikaa. Mites kysytään Mikolta, että mites sä oot itse tämän aiheen valinnan kanssa, niin kävit varmaan aika paljon keskustelua esimiehen kanssa. Joo, kyllä. Jokseenkin tietysti tuli aluksi vähän sellainen, että mulle neuvotellaan tiettyjä asioita sanottiin vähän niin kuin suurin piirtein, että miten homma tehtäisiin tai mitä he haluaisivat niin kuin multa. Mutta joo. Kyllä se siitä sitten lähti onneksi selkenemään sitten pikkuhiljaa, kun sai vähän vielä niin kuin apua siihen tekemiseen, niin vähän, että mistä lähti tekemään. Ja meillä oli onneksi siinä käynnistymässä hyvin sellainen iso projekti, niin siitä pääsi niin kuin nappaamaan sen aiheen hyvin sitten itselleen. Joo. No mites Petri, sä oot oman tehtävästä tehnyt, niin kyllä. Silloin siitä aiheen valinnassa, niin mitä asioita sä otit silloin huomioon silloin työtehtävässä? Sä voit vähän avata sitä kanssa, että mitä sä teit. Joo, no sehän oli toisaalta varsin luonteva valinta, että kun tuolla yritysmaailmassa toimittiin, niin lähtökohtaisesti ihan jokainen yrittäjä niitä kustannuksia hakee aina pienemmiksi. Ja meillä oli siellä silloinen maalausjärjestelmä, millä maalattiin, ja me säännöllisin välein sitten aina vähän niin kuin tutkailtiin, että onko siinä kehittämisen varaa. Ja silloin kun mä aloin tätä kehitystehtävääni tekemään, niin mä katsoin, että nyt olisi taas oikea aika vähän tutkasta sitä, että löytyisikö muunlaista maalausjärjestelmää, mistä saataisiin säästöjä kautta, mikä ei vaikuttaisi kumminkaan tuotteen laatu heikentävästi, että mieluummin jopa parantavasti. Ja lähdin sitten aihetta penkomaan ja sieltähän löytyi sitten sopiva maalausjärjestelmä, mitä lähdin sitten tässä kehitystehtävässä ajamaan eteenpäin. Ja siinä mentiin kaikki standardien mukaiset testit, sitten ympäristörasitustestit ynnä muut läpitte. Joo. Mikäs oli, jos sä ajattelet, että sä aloitit sitä työtä, niin kehitystehtävää, niin lähtikö se sulla niin kuin siitä sisällysluettelon luonnista liikkeelle? Se lähti eka, ei lähtenyt siitä, vaan ihan puhtaasti tuli eka aihe. Sitten mä palastelin sen aiheen, että mitä kaikkea mun pitää tehdä siinä, että me saadaan niin kuin testattua tuommoinen järjestelmä. Mitä eri vaiheita siihen kuuluu, ja mä otsikoin ne eka. Ja, no tavallaan myös sisällysluetteloa kyllä. Eli siitä tavallaan tuli sitten palastelin se eka tavallaan se koko iso alueen. Ja eli siitä palastelusta tuli sulle sitten tavallaan myöhemmin sisällysluettelo kirjalliseen. Kyllä, siitähän totta kai, kyllä. Joo. Mut siitä mä lähdin liikenteeseen, että oli tosiaan eka yksi semmoinen aihe, ja sitten mä aloin sitä palastelemaan. Joo.
Ja katselee vähän järjestystä, miten sen pitää edetä ja niin poispäin. Joo, toinen, mikä puhuttaa sen aiheen jälkeen, niin on tietysti se käytettävä aika. Et paljonko siihen on aikaa tuollaiseen kehitystehtävään. Ja, mä tähän pistin muutaman pallukan tuosta ajan käytöstä. Et ensinnäkin se tekeminen pitäisi olla sellaista aikaa. Mitähän mä oon nyt ajatellut? Sieltä puuttuu jotain välistä. Kehitystehtävän tekeminen pitäisi olla oikeasti sellaista aikaa, että sä voit rauhassa tehdä sitä ja sen kehittämisen pitäisi olla tehokasta ja asiaa palvelevaa. Se puuttuu pätkä välistä, nimittäin lauseen pätkä nyt. Eli niin sen pitäisi olla työaikaa ja sellaista aikaa, että sulla on rauha tehdä sitä. Ja sitten mulla on sellainen ajatus myöskin, että vähintäänkin viikoittain olisi hyvä siihen palata siihen kehitystehtävään. Esimerkiksi sillä, että 1 tunti aikaa joka viikko. Ja kehitystehtävän tulee olla sellainen, että sen tekeminen voidaan lukea työajaksi ainakin osittain. Nyt tietenkin kun opiskellaan, moni tekee sitä oppisopimuksella, niin se vähän riippuu siitä omastakin statuksesta. Mutta mites teillä nyt, unohdetaan tuo eka lause, niin pitää korjata tuo tuonne materiaaliin. Mutta mites sä teit sitä? Kysytään Mikolta seuraavaksi, kun Petri on ensin vastannut. Okei, eli mä tein sitä käytännössä töissä. Joo. Totta kai kotonakin, aina kun siis sä keksit ideaa, niin mullahan se niin pyöri koko ajan tuolla päässä. Aina kun tuli jotakin semmoista, mä kirjoitin aina ihan otsikkotasolla muutaman sanan paperille, että mä muistan seuraavana päivänäkin sitten, mitä ajatuksia on tullut ja muuta. Ja meillä sattui töissä olemaan silloin semmoinen hiljainen hetki, että mulla oli hyvin aikaa siellä niin keskittyä. Plus, että kun se oli mun yksi työtehtävistä töissä, niin mä sain käyttää siihen työaikaa ihan vapaasti. Niin mä tein sen takia sitä aika paljon töissä, että käytännössä kotona se ajankäyttö sitten työajan ulkopuolella niin oli justiin tätä, kun tuli joku ajatus, niin mä kirjoitin sen talteen. Joo. Ja sitten seuraavana päivänä jatkoin töissä sen pohtimista ja muuta. Se oli enemmänkin alkuun sitä tosiaan semmoista yksittäisten lauseiden muistiin kirjoittamista ja semmoista. Ja siitä se lähti pikkuhiljaa sitten rakentumaan. Ja... Joo, mitenkäs Mikko? No. Käytännön hommat mä oon hoitanut ihan kokonaan töissä. Eli kun sitä tehdään eteenpäin, niin se hoituu tietysti töissä, mutta kirjallinen osa on kokonaan tehty omalla ajalla. Joo. Että se on ollut itsellekin vähän helpompaa. On löytynyt kuitenkin täältä kotoa sellainen rauhallinen paikka, mistä kirjoittaa sitä töistä. Ja sitten kun tuossa vaikka se maalaamo onkin, sen ylläpitäminen ja tehostaminen on mun hommani, niin kuitenkin mulla on muitakin työnkuvia, niin se ei olisi välttämättä onnistunut se kirjallisen osuuden tekeminen töissä, ja vaikka se olisi onnistunutkin, niin ei siihen olisi pystynyt varmaan, ainakin kuvittelisin näin, että en olisi itse pystynyt panostaa niin paljon, antaa itsestäni niin paljon kuin täällä kotona rauhallisessa ympäristössä, missä sai sitten rauhassa tehdä aina pätkällä eteenpäin. Joo, osaatte sitten sanoa, kuinka paljon teillä on mennyt aikaa? Petri vaikka ensin. En mä nyt pysty suoraan tuntimäärästä, mutta kyllä siihen aikaan meni, varsinkin se alkuvaihe. Semmoinen. Mutta sitten kun sä saat sen itselle niin jäsenneltyä, että miten se homma lähtee, niin ja tavallaan kun mullakin oli niiden testilevyjen tekemistä ja testauttamista labroissa ja tämmöistä, niin sitten kun sait sen paketin niin sanotusti kasaan, niin selkähän se oli yllättävänkin nopsaa se itse kirjoitustyö, se puhtaaksi kirjoittaminen. Joo. Siinä ei sitten niin kuin hirveitä aikoja mennyt, että se oli ihan päivä kaksi, mitä siihen olisi mennyt. Mutta mullakin oli niin monta eri palasta siinä, tai eri vaihetta monta. Niin se on tavallaan, sitten, että mitä kyllä siihen niin kuin kokonaisuudessaan meni aikaa. Jonkun verrankin. Että. Joo. Mietin vaan itsekseni, että mitä enemmän sulla on materiaalia, missä voit valita, eli mitä enemmän sä oot pystynyt tuottamaan, niin se helpompaa se on lopussa. Nimenomaan. Tuolta kannalta mä vähän lähinkin sitä, että mä eka tehtiin testejä ja kaikkea tämmöistä, ja sitten pikkuhiljaa siitä laitoin sen kirjalliseen muotoon. Joo. Mites Mikko? No nämä käytännön hommat, mitä tekee tuolla tehtaalla, niin töissä, niin ne on no edelleenkin vaiheessa, mutta sanotaan, sellainen raakaheitto on ehkä vuosi, mutta siitä vuodestakin, niin
niin ei sitä koko aika tehdä. Että ei sitä niin kuin päivästä toiseen tätä kehitystehtävää, koska odotellaan testituloksia ja sitten kun itse ei tee kuitenkaan ihan kaikkea, että mä tuotan materiaalia eteenpäin ja tehdään niin kuin puhtaaksi esimerkiksi työohjeet, että mä oon mukana kertomassa, miten homma menee ja ottamassa kuvia, mutta toinen henkilö kirjoittaa ne kuitenkin niin kuin puhtaaksi. Mm-hmm. Niin, se on aina sitä materiaalituottamista ja sitten sen valmistumisen odottamista, että näin. Mutta tuohon kirjalliseen tehtävään, niin se on tunti sieltä, toinen täältä, niin mitähän mä veikkaisin tähän asti, jos 3-4 nyt siitä tehnyt karkeasti, niin olisiko mulla mennyt 10 tuntia, 15 maksimissaan. Niin siihen kirjalliseen puoleen. Niin, mitenkäs Mikolla, tuliko sulla sellaisia vaiheita? Itsellä tuli useasti tämmöisiä, että ajattelit, että nyt on sopiva aika alkaa kirjoittaa. Mutta ei vaan niin kuin kerta kaikkiaan, nyt ei, niin kuin, ei saanut tekstiä aikaiseksi, niin silloin mä luovutin aina suoraan, että en edes yritä väkisin alkaa kirjoittaa, vaan sitten jatkettiin, kun oli taas tavallaan niin kuin lähti se kirjoitus luistaan, mulla, niin sitten kirjoitettiin paljonkin kerralla. Että. Mulla oli ennemmin se, että mun täytyy, mä välillä huomasin se, että vaikka yppäin kirjoittaa ohi aiheet, että mä kirjoitan joko liian suurpiirteisesti tai liian tarkasti. Okay. Täytyy aina palauttaa itselleni se, että mikä on tämän kohdan aihe. Mitä mulla lukee? Sitten jos mä en edelleenkään saanut niin kuin kasattua ajatuksia, niin se vaan tallennetaan se, mitä oli siihen asti tehtä. Aivan jotain muuta. Sitten kun jää jumiin, tuottaa yhtään mitään, koska siinä tulee sellainen, että rupeaa jo ahistaankin. Että nimenomaan. Silloin pitää myös osata sitten niin kuin jättää homma siihen, että jatketaan toinen päivä. Kyllä. Mutta sitten se, että kun sitä tekee niin kuin silloin tällöin, että se pysyy mielekkäänä koko ajan. Että mieli pysyy mielekkäänä ja kun sä saat kirjoitettua just ne ajatukset, että sulla on siihen kohtaan mielessä, sä et rupea väkisin keksimään, niin kuin keksimään, vaan se tulee nimenomaan aiheita, tai tulee nimenomaan niin kuin sitten työstä tulleita tuloksia ja tekoja, eikä vaan sillä tavalla, että no, tämä voi mennä. Juuri näin. Niin sen takia on helpompi vaan pätkiä, että ei pysty ottamaan sillä tavalla, että no niin tänään mä kirjoitan 4 tuntia ja huomenna mä kirjoitan vapaa päivä. Täytyy tulla luonnostaan se. Niin täytyy. Joo. Tuossa sitten kun se rupeaa jäsentymään, se työaika. Itse huomasin silloin, siitä on jo kauan, kun mä olen sen oman mestarinäyttöni tehnyt ja kriteerikin oli varmaan vähän erilaiset siihen aikaan, mutta mä huomasin, että vähän niin kuin itse asiassa molemmat mainitsit, tuli vähän sellainen purskauksittain, että joskus tuli paljon ja sitten se vaati välillä sitä tekemistä, fyysistä tekemistä siellä missä me, näyttöympäristössä, missä mä sitä, mulla oli sellainen itselleni sellainen maalamon toiminnan kehittäminen niin, ja henkilökunnan kouluttaminen siinä samalla, niin se oli niin kuin tavallaan se yhteenveto sitten tuli aika nopeasti kuitenkin siinä loppuvaiheessa. Et se ehkä se tuskaisin vaihe oli se tiedonkeräysvaihe ja se, että miten mä näen, niin kun saan nämä asiat ylös sillä, että joku toinenkin ymmärtää ne kunnolla. Kyllä. Ja siinä sen takia otin tämän puheeksi, että se saattaa olla, että kun tekee sitä materiaalia paljon, niin siinä kohtaa, jossain kohtaa voi joutua kääntämään sitä niin kuin omassa päässään vähän yksinkertaisemmaksi tai ymmärrettävämmäksi sitä tekstiä. Mm-hmm. Et se kannattaa aina luetuttaa jollain toisella se raaka versio. Mieluummin sellaisella, joka ei ole kauhean kokenut pintakäsittelystä, niin ymmärtääkö hän. Aivan. Sitten mennään tuohon kehitystehtävätavoitteeseen. Ja tavoitteena on saada käytännössä toimiva edistysaskel joko työn helpottamiseksi tai esimerkiksi laadun kehittämiseksi. Ja tuo rajaus on tärkeä, että se on sopivan kokoinen se kehitystehtävä, ettei siinä koko maailmaa syleillä
se on realistinen toteuttaa ja kehittää aikataulussa, mikä on sitten aikataulu tässä tapauksessa tarkoittaa myös se yrityksen aikataulua, mutta myöskin koulun aikataulua, että miten se omat opinnot etenee, että ettei se ole sellainen, että päästään justiin vähän alkuun. Sitten kehitystehtävä ei tee tätä tavallaan kiusallaan koulussa, että kun tämä nyt vaan halutaan teettää, vaan se on samalla malli, demo sille opiskelijalle siitä toiminnasta, jota voi tarvittaessa monesta jatkaa edelleen. Että ajatus olisi, että se on yksi toimintamalli, miten maalaamossa voidaan asioita viedä eteenpäin. Ja jos se tehdään tuolle meidän omalle pohjalle, mikä tuolla on jaettu Moodlessa esimerkiksi, niin se on samalla aika lähellä ammattikorkeakoulun päättötyön tasoa. Siinä voisi vähän kustannuslaskentaa ja laajentaa ja tehdä muutamia muita laajennuksia, niin se saattaisi olla aika lähellä jotain osuutta ammattikorkeakoulusta. Et sen takia ollaan se muoto ohjattu sellaiseksi kuin se on, että se on, noudattaa tällaisia normaalin tutkimuksen periaatteita. Tosin tässä on sanottava, että sitä ei ole pakko käyttää. Tuo on nähnyt myöskin erittäin hyvin tehtyjä kehitystehtäviä, jotka on PowerPointille tehty. Mites, onko teillä sanottavaa tähän tavoitteeseen ja sitten siihen se kehitystehtävän muotoon? No eipä juuri, että mullahan oli itsellä puhtaasti PowerPointina se, että mä en silloin itse asiassa edes katsonut tätä, mikä tämä koulun pohja oli, että mulla oli aika selkeä käsitys heti siitä, että minkälainen se tulee olemaan. Että. Joo. Mutta ideanahan siinä on, että siitä tulee se asia selväksi. Niin, jos ajatellaan. Niin, jatka vaan Mikko. Niin, että just komppasi Petriä siitä, että se on se pääasia, että se on aivan loppujen lopuksi sillä, että minkälainen se lopullinen tuotos, niin kuin minkälaisesta konseptista se on, kunhan se tulee se kokonaisuus siinä selväksi, että sen saa tehtyä. Että. Itse ajattelin, yritän, no, nyt se Wordiin kirjoitettu kaikki, että mun täytyy istuttaa se siihen pohjaan vielä, että voi olla tällaista päähakkaamista seinään kyllä, että täytyy katsoa, että onnistuuko se kuvien kanssa, mutta mulla on vahva luotto siihen, mä saan apua töistä hyvä. Henkilöltä, joka on mua ohjannut niin tämän koko kehitystehtävän ajan, niin mä uskoisin, että se onnistuu niin, että mulla olisi mahdollisuuksia, jos se on vaan mahdollista, niin saada se jopa kansiin. Hienoa. Kuulostaa hyvältä. Ja tässä niin kuin voi sitten tällaisen yleisohjeenkin antaa, että tämä ei ole todellakaan sellaista, että tarvitsee yksin puurtaa, vaan siinä voi hyödyntää ihan niin kuin normaalisti työelämässäkin hyödynnetään sitä omaa organisaatiota, että joltain kysytään asiantuntijalausuntoa tai jotain muuta, mutta se vaan pitää aina muistaa, että kuka on sitten tehnyt mitäkin, niin merkata ne sinne lähteeksi tai sitten mainita se sitten siinä omassa pohdinnassa. Itsellä ehkä isoin oli se, että sitten tavallaan niin kuin hoksasi, että mikä tämä kehitystehtävä on, että mitä sillä ajetaan takaa ja muuta, niin sitten se niin kuin kirkastui koko ajatus. Että. Ja sitten lähti rullaamaan vähän omalla painolla. Kyllä. Joo. Niin, ja se pitää nyt tässä sanoa, että kun Petri on meillä opettajana, päätoimisena opettajana, niin sähän periaatteessa toistat sitä kehitystehtävän mallia koko aika, kun sä teet materiaalia. Kyllä, juuri näin. Et se on niinku tavallaan se oli demo siitä, mitä me tehdään koko ajan täällä koulussa. Vähän ehkä eri tasolla, mutta niin kuin. Joo, mutta periaatteessa sama asia. Idea on sama, joo. Kyllä. Ja sitten tuosta alkuun pääsemisestä, että siinä vaiheessa on oikeasti sormisuussa, että no mitä mä nyt oikeasti voisin tehdä, ei ole mitään, niin tämä on tosi hyvä tämä meidän tutkinnon perusteet. Sieltä pakollinen tutkinnon osa, mä otin tässä nyt näistä, jotka on aloittanut tämän 18 jälkeen, niin teillä on tämä pintakäsittely- ja erikoisammattitutkinto, 180 osaamispistettä. Se oli aikaisemmin pintakäsittelymestarin erikoisammattitutkinto, samanlaajuinen. Niin täällä on 3 osaamisalaa, teollinen, lattianpäällystys, rakennusmaalaus, ja keskitytään tähän teolliseen osaamisalaan, mikä meillä on nyt tietenkin täällä pintakillassa ollut kaikkein vallitsevin tällä hetkellä, mutta yhtä lailla tämä sama periaate
teki sitten lattiapäällystys- tai rakennusmaalauksen osaamisalat. Siellä on vähän erilaisia nämä pakolliset osat. Mutta tämä pintakäsittelyn menekki ja kustannuslaskenta, niin se on hyvin samanlainen kaikissa. Mä otin sen takia malliksen tähän. Ja tästä linkistä, kun menette tuonne ja etsitte tämän oman osaamisalanne, niin pakolliset tutkinnonosat, kun nuolesta avaatte, niin näitä linkkejä seuraamalla, niin sieltä löytyy sitten tällaiset tutkinnon osat ja perusteen sisältö. Ja tässä perusteen sisällössä on mainittu kunkin tutkinnon osan kohdalla, että mitkä on ammattitaitovaatimukset. Ja suosittelen lukemaan erittäin huolella, siis ajatuksen kanssa nämä ammattitaitovaatimukset. Täällä sanotaan aika selvästi laatia tarjouspyyntöasiakirjojen perusteella pintakäsittelyurakan kustannuslaskelma, tehdä suorittamansa kustannuslaskelman perusteella pintakäsittelytyötä koskeva urakkatarjous, suorittaa toteutuneen urakan todelliseen kustannuksiin perustuvan jälkilaskennan. Toisin sanoen, nämä kolme asiaa kannattaa sisällyttää sinne kehitystehtävään. Ja ennen kuin näitä lähtee tämän kummemmin miettimään, tuossa saatiin heti tuossa kolme tuollaista asiaa pitää löytyä kustannuslaskentaosuuteen, kun halutaan vastata, niin sen jälkeen katsotaan näitä arviointiperusteita, eli mitkä on hyväksytyn suorituksen kriteerit. Sieltä pallukka kerrallaan tuntee pintakestävän keskeiset kustannustekijät laskee työssä liittyviä osa- ja kokonaiskustannuksia. Tämä kun käännetään toisinpäin, vastaa tähän kirjallisessa osuudessa, että miten se meidän omassa yrityksessä, minne on tekemässä tätä kehitystehtävää, niin miten pystyn vastaamaan näihin yrityksessä? Voiko vastata kirjallisesti vai onko siitä mahdollisuus tehdä joku työnäyttö? No tässä kohtaa niin luultavammin puhutaan hyvinkin kirjallisista tuotteista niin sanotusti. Ja nämä lukee, laittaa itselleen ylös, että miten vastaan näihin. Ja sitten sen jälkeen käy vielä läpi täältä nämä kunkin kohdan kohdalla, että mikä se näytön asia on, mikä vastaa tähän. Tässä on esimerkiksi arvio oikein vastuulla olevien toimintojen kannattavuus ja kustannusta tai niiden kehittämistä. Mites Petri, sä vastaisit tähän? Muistaaks sä, mitä sä vastasit siinä omassa näytössä? Kehittämistehtävässä. Pitää vähän aikaa. Sulla ei ollut ihan suoraan näitä samoja perusteita. Ei ollutkaan, kun mulla ei ollut ihan suoraan nämä, mulla oli vanhemmilla. Niin, sulla oli kannattavuus ja kustannustehokkuus sieltä löytyi. Niin. Joo, ja sehän nyt tuli ihan se oli tavallaan, se oli siinä itse työssä sisällään, että koska se kehitystehtävä, sillähän pystyttiin näyttämään, että me saadaan siitä niin kuin kustannussäästöjä merkittäviä. Ja plus, että maalaamon toiminta tuli tehokkaammaksi. Ja joo. Muuta oli tavallaan siinä itse työssä sisällytetty kaikki, että ne löytyy siitä suoraan. Ja näähän saattaa olla sellaisia asioita, että näitä sä et voi edes julkisesti puhuakaan, että ne on se yrityksen sisäisiä. Ei voi. Koska joo, siinä oli kumminkin ihan suoraan meidän hintoja. Muuten, niin. Mutta siinä kumminkin puhuttiin, niin kuin, jos koko työtä se oltaisiin silloin saatu läpi menemään kokonaisuudessaan, ennen kuin tehdas alasajo alla oli, niin siinä olisi tullut tosiaan merkittäviä säästöjä. Joo. Sittenhän täällä on vielä viimeiseksi. Mä en, Mikko, sulta nyt kysy tästä, koska mä en halua teidän yrityksen niin kuin asioita levitellä tässä kohtaa. Selvä. Viimeiseksi on sitten siellä aina arviointi, eli tämän kun avaatte tämän linkin, niin ihan viimeisenä on tämä ammattitaidon osoittamistavat. Ja siihen kun tutustuu tarkasti, mä oon nyt tehnyt keltaisia tällaisia huomioita tänne. Tässä on tosi selkeästi sanottu tässä tutkinnon osasta, että mitä työtehtäviä hyväksytään näytöksi. Ja tässä pidetään huoli, että se kehitystehtävä sisältää nämä asiat joko liitteenä tai sitten ne on suoraan osana kehitystehtävää. Täällä on todellisiin kustannuksiin pohjautuva jälkilaskelma ja sen laatiminen, sitten uusi kustannuslaskelma ja urakkatarjous. Urakkatarjouksen kohdalla voidaan miettiä, että jos tehdään esimerkiksi yrityksen sisäistä asiaa, niin siinä voi olla sen kustannuslaskelma, joka on tarjous sitten niin kuin tavallaan toiselle osastolle
tai ehkä tiedoksi enemmänkin, että mikä on se kustannus, kokonaiskustannus, mikä on työajan merkitys ja niin edelleen. Että näitä arvioidaan kyllä sitten vähän tapauskohtaisesti ja yrityskohtaisesti, että, mutta tässä on niin kuin nämä valtakunnallisten perusteiden mukaan ajateltavat arvioinnit. No mullahan tämä esimerkiksi meni sille, että mä joudun eka laskemaan, mikä meidän vanhalla järjestelmällä se todellinen hinta oli, sitten mitä se uusi järjestelmä tuli maksaa. Ja sitä kautta tavallaan tuo urakkahomma sain sitä kautta sinne liitettyä, että koska se uusi järjestelmä, millä se vaikutti meidän tuotteen hintaan sitten, koska tuotteelle tuli käytännössä uusi hinta sen jälkeen. Joo. Niin, että se oli niin merkittävä, että hinnoitteli kyllä tuotteen uudestaan. Joo, se vaikutti tuotteen hintaan suoraan. Joo. Ja se tavallaan se urakkasysteemi saatiin sitä kautta siihen mukaan. Ja sitten kun huomataan, niin tässä on myöskin yksi ammattitaidon osoittamistapa on, että tekee niitä ammattiin liittyviä laskentatehtäviä todellisessa työympäristössä tavanomaisten työtehtävien yhteydessä näytössä. Jos ei sitä pystyttäisiin kirjallisessa osuudessa näyttämään, niin silloin tekee vaikka urakkatarjouksen sillä, että näytössä ihmiset katsoo sen, mitä se on. Tämä on yleensä pyritty siihen, että nämä sisältyisi sinne kirjalliseen osuuteen. Mitäs onko Mikolla tähän kommentoitavaa? Ei. Tämä on itse asiassa ainoa osuus, tai mä olen aloittamassa tätä osuutta juurikin. Ja nyt vähän niin kuin korvat herrällä. Tietysti mä olen saanut nämä perusteet kyllä, mutta mun täytyy lukastaa ne oikeasti kunnolla, että mä oikeasti tiedän, mitä multa odotetaan tästä. Vähän niin kuin nyt yritän imeä mahdollisimman paljon itseäni, että mä saan tästä keskustelusta niin paljon kuin mahdollista, ja sitten sieltä vielä sieltä perusteista sen lopun. Mä tiedän oikeasti, mikä mua odottaa, että mä en tee mitään turhaa, tai toisaalta mä en tee mitään, että ei mitään ei jää pois. Joo. Mä voisin toistaa vielä tänne. Käy kopioimassa nämä. Itsellesi joo, vaikka Wordiin. Siis nämä joo, täältä. Sen verran mä haluan niin sanoa, että elää luennuta pallukoita tai älkää lukeko niitä kuin piru raamattua niin sanotusti. Vaan että jos teillä on niin selkeä työ esimerkiksi, mitä te nyt teette, niin miettikää sitä omaa työtänne ja sitten sitä kautta katsokaa näitä, että onko siellä jo valmiiksi semmoisia, mikä osuu tuonne ihan suoraan. Että ei tavallaan lähde tämän kautta miettimään sitä omaa työtä. Että ei tee sitten uudestaan niin kuin, sitä tämän takia. Nimenomaan ja ei todennäköisesti vielä vaikeimman kautta sitten. Että. Joo. Eli tässä voisi ajatella, että kun sä oot kopioinut nämä Wordiin nämä pallukat, niin jos sulla on jotain jo valmiina, niin kirjoita tänne, mitä sulla on valmiina tänne väliin. Sitten taas seuraava pallukka, niin kirjoita, mitä sulla on siihen valmiina, millä sä sen voit näyttää. Sitten jos on jää tyhjiä, niin sitten niihin mietit, että mitenkö mä voisin tämän tehdä. Joo, kyllä. Joo, ja sitten toinen sellainen ehkä helpottava omakohtainen kokemus, kun mä oon tehnyt näitä, tai itse asiassa toinen EAT tuli tehtyä tuossa pari vuotta sitten valmiiksi tuotekehitystyön EAT, niin siellä mä tein sillä, että mä perustin Trello-nimiseen palveluun, niin sitä EAT:tä varten sellaisen taulun, se on sellainen projektinhallintaohjelma. Ja joka ikisen tutkinnon osan alle kävin kopsaamassa nämä ammattitaitovaatimukset ja arviointikriteerit, ja sitten vastasin näihin pallukoihin, niin tallensin, siellä pystyi tallentamaan tiedostoja noiden alle. Kääntäen voisi tehdä omalle tietokoneelle, jos ei halua käyttää mitään tuollaista ajan tai tiedostojen hallintajärjestelmää, niin voi ihan PC:lle tehdä kansion, jossa on esimerkiksi tutkinnon osan nimi ja sitten ne pallukat tuolla alla sinne kansion tallennettuna, ja sitten sen jälkeen niin sinne tallentelee esimerkiksi päivämäärän laittaa ja sitten mitä siinä on, niin sitä rupeaa sitä materiaalia kertyyn yllättävästi, vaikka se olisi vain yksi silloin tällöin, minkä tallentaa. Et suosittelen, että mikä sopii itselle parhaiten, minkälainen järjestelmä sopii itselle parhaiten, niin sitä käyttää. Onko teillä tähän niin kuin vastaavia ajatuksia? No niin, pääsin takaisin. Täällä katkesi netti yhtäkkiä. Okei. Niin puhuin tuossa justiin, että se voi myöskin tehdä PC:lle, tehdä kansiot
kansiot jokaiselle tutkinnon osalle ja sitten tallennella niitä tietoja sinne vaikka päivämäärän mainiten aina tiedoston niin kuin nimessä, niin silloin ne saa niin kuin kronolliseen järjestykseenkin laitettua siellä sitten myöhemmin. Et se kannattaa ehkä siinä alkuvaiheessa varsinkin niin tehdä itselleen soveltuva järjestelmä jonnekin, mistä löytää omasta mielestä loogisesti ne asiat. Onko sulla Pete tähän mitään? Ei. Tämä on yksi tapa ja hyvä tapa semmoinen, niin sitä ainakin pysyy niin kuin hallinnassa tuo homma nyt. Joo. Noiden kanssa. Tässä oikeastaan oli tämä mun päivän niin kuin anti, suhteellisen lyhyt teoriapläjäys ja ajatus tässä on se, että se auttaisi mahdollisimman paljon ton kehitystehtävän tekemisen. Nyt kun tulee kesä ja toivon mukaan ihmisillä on aikaa viettää kesälomaa, mutta sitten jossain vaiheessa pohtia näitäkin, niin pääsisivät sitten alkuun ja varmasti sitten jos tulee jotain kysyttävää, niin me vastaillaan Petrin Kyllä. kanssa tässä koko tiimin kanssa näihin, että totta kai. Että näillä sanoo, onko Mikolla sanottava vielä tähän muuta aiheeseen liittyvää? Ei ole kyllä tähän. Niin, eiköhän me toivoteta kaikille opiskelijoille oikein hyvää ja rentouttavaa kesälomaa tämän varmaan monilla aika stressaavankin kevään jälkeen.